Nyt testaa sitä, mitä moni on pyytänyt ja kysynyt, että onko nämä Lidlin Parkside-brändillä myydyt hiomakivet mistään kotosi. Hintaa niillä ei ainakaan paljon ole, eli tiedetään suoraan, että Kiinastahan ne tulee. Niin nyt mä katson, mulla on tässä nyt tämmönen 1,000 eräs asiakas ystävällisesti mulle tämmöisen lainas. Niin katsotaan, mitä me tällä saadaan aikaiseksi. Okei, laittaa tonne altaaseen ja katsotaan. Kuplia sieltä nyt lähtee nousee. No niin, kivi on ollut nyt 10 minuuttia tuolla vedessä. Ohjeessa sanottiin 10-15 minuuttia ja kuplia ei tule tällä hetkellä ollenkaan. Et sinällään pitää ohjeet ihan paikkansa. Okei, katsotaan yleisesti, miltä tämä kivi nyt näyttää. Täällä on selkeästi tosi karkeeta, kulmat on kulunut pois. Katsotaan, onko tämä nyt kuinka tasainen. No ei nyt kiinalaiskiveksi kovin huono, että pikkusen tuolla oli kohoumaa. Eli kyllä sitä jonkin verran joutuu ottaa pois. Eli kiven ensimmäinen vika on, että siinä ei tule tasoituskiveä mukana. Eli nythän huomattiin heti, että siinä oli sellainen kuperan muoto, eli veitsihän olisi keikkunut näin, jolloin terottaminen olisi ollut likimain mahdotonta. Eli nyt ensimmäinen asia, eli tasoituskivi puuttui ja se olisi ollut ehdottoman tärkeä tässä tapauksessa. Jolloin kyllä tarvitsee ainakin vähintään se hiekkapaperi palaan, että saat tämän kuntoon. No tämän kiven ensimmäinen silmäänpistävä haaste on luonnollisesti se, että se on auttamattomasti älyttömän liian pieni. Eli ne, jotka pitää tätä niin kuin hyvän kokoisena, ei ole ilmeisesti koskaan käyttänyt sitten oikeita standardikokoisia kiviä. Eli semmoiseksi standardiksi lasketaan tänä päivänä 210 kertaa 70-75 milliset siihen väliin menevät. Ja nyt te huomaatte, kuinka paljon pienempi tämä on. Varsinkin pituudesta tulee tosi paljon niin kuin lisää ytyä näihin standardikiviin. Ja totta kai tuo leveys on aika haasteellinen. Eli tässä nyt on 60 millinen ja 70 millinen. Ja tuonne se 3 senttiä tulee pituutta lisää. Mä otan nyt ihan perussanellin, joka nyt on sanotaan perusfiskarsia pykälää kovempi veitsi. Tämä on niin sanotusti umpitylsä. Katsotaan, mitä tällä saadaan aikaiseksi. Mä oon joskus Piruttani sanonut, että silmätkin tunnistaa kiinalaisen kiven ja tästä nyt sen oikeastaan tuntumasta tietää jo. Eli tässä on semmoinen tietynlainen koostumus tuolla. Ilmeisesti ne käyttää kaikki samaa hiekkakuoppaa, mistä se kama haetaan. Sillä se tuntuu niin kuin tasan tarkkaa samantyyliseltä kaikki kiinakiveet ja poikkeaa täydellisesti japanilaista kivistä. No yksi hyvä puoli on, eli sen on moni oppinut, että verrattuna tiettyihin temokiviin, jota pääsin testaamaan, niin tämä on riittävän kova. Eli tämä ei ole niin kuin umpipehmeä, johonka veitsi uppoisi. Kyllä se metallia irrottaa, että ei tämä missään tapauksessa nyt ihan surkea kivi ole. Eli tämä on semmoinen kivi, jossa varsinaisesti tuo pintarakenne ei muodosta slarria, vaan ne törröttää ne niin korundumit siellä pinnassa ja tekevät sen niin kuin hiovan asian. Ei se kyllä mikään maailman nopein ole, mutta on tämä reippaasti nopeampi kuin se temukivi, mitä mä pääsin tässä jokunen viikko sitten testaamaan, joka oli kyllä käytännössä ilman hiovaa ainesosaa kokonaan. Kokeillaan 6 tonnista nyt ihan tuntumalta. No nyt on kyllä karkea 6 tonninen. Mä sanon, että tämä ei kyllä 6 tonnia ole nähnyt ollenkaan. Tämä tonnikin tuntui niin kuin pintakerros niin kuin yllättävän karheelta, mutta sitten kun mä hioin sen pois, niin se varmaan sen luonnollisen no nyt on ikävä kuoppa tuossa keskellä. No nyt alkaa olemaan vasta poissa. Eli nyt oli niin tonnipuolella oli kupera ja tässä oli keskellä ihan selkeä kuoppa.
No nyt alkoi olla niin kuin vähän parempi tuntuma. Eli nyt tiedetään vähintään tästä kivestä, että pinta on ehdottomasti revittävä pois. Eli jos ei sulla tasoituskiveä on, niin käytä siinä hiekkapaperia. Tämä on muuten ihan käyttökelvoton. Ja 6 tonnia, se on nyt ihan selvä, että ei 6 tonnista ole nähnytkään, mutta tonni tällä toisella puolella kyllä suurin piirtein on. Okei, nyt tuli testattua pikaisesti tämä. Eli kokohan tässä on älyttömän pieni, se on se heikoin asia. Positiivista plussaa on, että missään tapauksessa ei ole mikään ääripehmeä, mikä on ollut sellainen perinteinen kiinalaistekivien perussynti. Vaatii ihan ehdottomasti pinnan avaamisen tai vähintään ensimmäisellä kerralla. Eli tässä on pinnassa jotain karkeata möniää, yllättävän paksu kerros. Eli tämä oli niin kuin tosiaan kupera täältä tonnipuolelta ja sisälsi hillittömän kuopan tuolla 6-tonnispuolella. Ja tämä ei kyllä 6 tonnia ole nähnytkään, eli tämä on kyllä lähempänä 3 tonnia, jos edes sitä. Paha mennä sanomaan, pitäisi tehdä enemmän testiä. Mutta niin sanotaan, että tonni kautta 3000 kivenä, ihan ok, eli kyllä mä saan tuon sanellin laitettua. Jos yrität tällä saada jotain reippaasti parempaa veistä, niin mä sanon, että ei onnistu, että kyllä se tehot on sen näköiset jo ihan noilla perusvedoilla, että ei kannata mitään rosellea lähteä niin kuin tällä työstämään. Kiitos, moi!